niin. Mä ajattelin tehdä tämmönen videopostaus, kun mä oon Nyönkaa nytten Nallikarissa. Täällä on oikeesti ihan hirveä hurrikaanituuli. Ja mä oltiin aluksi tuolla rannalla, mut sitten reisi tuulta naamaa ja hiekkaa lensi naamaa ja avokadoon ja meni hiekkaa ja kaikkialle meni hiekkaa, niin sitten me tultiin tänne puistoon. Ja me ollaan syönyt täällä mansikoita ja jäätelöä ja karkkia ja limsaa ja kaikkea. Ja sitten ajeltiin vielä mennä Coffeehouseen tän jälkeen ja huomenna mulla on synttärit. Eli mä täytän 17 vuotta. Eli tänään on mun viimeinen päivä 16-vuotiaana. Ja ihan hyvältä tuntuu, että ei tarvitse enää olla 16-vuotias. Ja nyt tuolla menee jotain autoja, jotain polkuautoja. Ja niin, me varmaan jatketaan täällä mässäämistä. Moikka!